Tervetuloa kanavaan SNM täällä. Tänään me jatketaan Valheimissa. Sori, Gamerfonit päällä. Viimeksi me saatiin tää furnace rakennettu. Siinä me saatiin koolia tästä. Siinä me saatiin jonkin verran tätä kopperia. Toki tän nopeeta matana. Noniin. Niin nopea nukkuu tää. Vittu kun nuku. Nuku. Sleepy. Sairaala. Noin. Nyt minä haluan mennä lisää mainaa tätä kopperia. Lähdettiin. Tina, noniin. Me saatiin jonkin verran kopperia, mutta me ei saanut tarpeeksi. Minä halusin rakentaa jotain uutta nopea sitten jossain vaiheessa. Otamme tinat ja kopperit tänne. Niin sitten mennään reissulle. Me haluamme mennä mainaa lisää kopperia, jos löytyisi jostain, niin ois mukava saada. Hey, what the fuck is this? What the fuck? Nope. Fucking archers! If anyone watched the last video, you know how much I fucking hate these things. Wait, what the hell? Joku käy tässä murskaamaan tätä ovea. Spawner! Ghost! Okei, tämä. Hey yo, what the fuck? Hey yo, what the fuck? No! Why am I barfing? I ate puke berries. Okei, nyt mikä vittu. Okei. Fuck that, scared the shit out of me. Haluuks mä mennä tähän? Mä otan markkeri tähän ja mene joku muu aika tänne, en mie nyt jaksa. Dungeon. Noniin. No niin, 9 palaa. No, tätä tulee tarpeeksi, en minä halua enempää ottaa. Mikä nyt on? Semmoinen on myös 3 tinaa. Tungetaan kaikki tänne. Onks meillä yhtään turha? Onko jotain lihaa jotain meinaa? Vielä koko ajan, että mä voisin tunkea uuniin. Ja mulla lisää tätä. Nyt on mun jutut. Ne ei oo vielä hiiltä. Fuck yeah, kahoa tätä. Copper! No niin, mulla on 1 enemmän kopperi. Nyt mulla on tarpeeksi. Mistä tää? No niin, nyt voidaan kunnolla tehdä itse. Mä voin tehdä bronssia. Kohta. Mä otan tää, graban nopeeta nämä tästä. Vittu, come on. Move.
No, oh god. Tarvii enemmän, että mä saisin bronssia. No kyllä bronssia me saan sitten 5 bronssia, mutta tarvii enemmän. Okei! Fuck yeah! Okay, what do I need for this? I need 8 bronze. Ooh, bronze sword. It would be such a good thing to get. Niin hyvä juttu saada. Helvetin hyvä juttu saada. Tarvii enemmän bronssia. Bronze pickaxe, bronze spear, bronze sword. What's the weapon that I need least things to get? Mulla tarvii vähän enemmän tinaa, niin mä saan tehdä butcher knife. Elikkä periaatteessa puukko. Eikö sulla ole kooli jossain täällä? Oliko vai oliko se vaan mun inventorissa? Mistä se oli vaan mun inventorissa? Mulla ei mitään paistettavaa. Hitto. Don't have any processable items. No niin. Kysymme silti ehin ruokaa tästä. Ja mä saan luilla tehty. Saan kapen tehty. Pertan kaikki jutut. No ei paljon muuta tehty, sillä saa. Okei. Okay. Nämä kaikki erittäin painavat jutut tänne. Vähän painavammat jutut. Vähän painavammat jutut. Painavammat jutut. Iittaa. Fiistataan nopea. No niin, nyt mennään hunttaamaan vähän juttuja, niin saadaan vähän koolia, niin saadaan vähän brontsia, niin saadaan vähän muita juttuja. Mä oon ainakin kokeilla tämän butcher knife sitä. Okay, I think we're gonna have to go to the dungeon. Ei tää oo enää, ei mitään järkeä enää tälleen tehdä. We need to go to the dungeon. Pakko mennä dungeoni. I'm ready this time. Actually, I ain't, but still. Fuck you. Yes, cubes. I need 3 more. Just like that. Fuck yeah. Oh shit! Kill the metal! Oh fuck! I don't need you fucking healing this dude. Minä pointti siinä. Pitää tuottaa tunteja, että mä saan tehtyä.
Ball shot! Oh, right in the groin! Fuck you. No niin. Voimme lisää armori tehdä. Coins, some skin, nice. Okay, this is good enough. Eikö mulla ole ore jossain täällä? Nonni. Comfort 5. Let's go. Nyt myös 100. Nonni. Vähän tuota ja vähän tätä. Bronze. Let's go. Cultivator bronze. Nice. Hyvä, lisää koolia sinne nopea. Aha. Okei. Jaa, no niin. Kahata mitä troll. Letter kumpi pants tässä on tämä. Otamme pantsit. Tämän pantsit nopea. No niin, nyt on kunnon fitti. Jaa. Kuva juttuja tässä on. No niin, mä saan sitä tinaa jonkin verran. Niin 3 tinaa nyt saan lisää. Eiku 2. Niin se 2 vielä tinaa. Ja sit löytää tinaa sitten lisää joku päivä. Ja mulla tarvii about 8 kaikkeen. Yeah. Joo, no niin. No nyt valmiina. No mennään sit mainaan lisää Tina hakemaan. Käännytään vähän. Tässä saattaa olla kunnolla sitä Tinaa. No niin. No niin, Tina, fuck yeah, let's go. Kuinka mä saan? 3. Aha, kunnolla sitä. No ei oo mitään.
Minkä tärkeetä. Tina, let's go. Jos mä rakentaisin laivavenetä jotain, niin mä pääsen tähän tulemaan myös. On mulla vielä tilaa ja itse sinne. Tina? On. Tuommoinen. Kyllä. No okei, tässä ei oo enää Tinaa, koska tuo ei oo enää tätä biomia. Ainakin nää mun uskomukseni. Päätän ootetta sun next tide. Come on, nopea kun se tulee takaisin, mutta pitää taas hukkuu puoliksi. No! I'm scared of the water. No niin, nytten emme pysty enää kantaa paljon enää. Me mennään pois tästä. Perfect. Tänne helvetisti lisää. Stacks. Damage! 1000 damage! Nice. Fuckload of damage. Okei, täällä on heavy. Okei. Helvetin nopeaa. Bronze. Put your knife. Copper. Bronze. Suunnilleen bronzea pitää käyttää kaikkea. Napasi tähän. Tohon. Joo. Mie menen nyt revealaan tän seuraavan bossin lokaation, jos mie pystyn. Tai no... Mä teen ton seuraavassa. Seuraavassa jaksossa me yritämme tehdä lisää juttuja, mutta nyt niin...
Joo. Mietän tän jakson tähän. Kiitos kun kahoitte. Jättäkää subi. Like. Kommentoika. Kommentoika mitä te ootte syönyt aamupalaksi. Joo. SNM out!